Tervehdys, paikalla on Pappru. Mä kuulin, että joku puhui sua äsken nimellä Pappru, onko se niinkö? En mä tiedä, kyllä sitä kuulee, mutta eihän nimiä voi kukaan tavallaan itselleen antaa. Et se on aina se, se on yksi lempinimen tuu silleen, että jos joku vaan päättää, että parempi Pappru on kuin vaikka Paska. Tai no ei, Paska Peltonen, all respect. Mutta niin, siis, nimet tulee jostain. Ne tulee jostain. Mistä on tullut Pappru? Vittu, mä ajoin itteni tähän kysymykseen. Niin, mä mietin, mä ajattelin, että mä en varmasti kysy, koska jokainen kysyy. Mutta hei, sä kysymys, nyt saivat yhden tämän kuopan. Mutta mä tein täysin sen, mä otin sen lapion ja kaivoin. Nyt me kuullaan, anna tulla. Mä nykyään aina yritän keksiä jonkun valheellisen tarinan, koska tämän hetken jotenkin musta tuntuu, että tosi usein ihmiset on se, että nyt on näitä T-räppäreitä, että on tää niinku tippa-tee ja sairas-tee ja paperi-tee ja kukaan ei musta nikke-tee, että nikke-tee on ollut ennen ja aistii on ennen. Mut siis paperi-tee on tullut joskus 90-luvun lopussa, 2000-luvun alussa, oon mä sen verran nuori joo. Mä jostain luin tai kuulin sanan paperitiikeri ja sen selityksen, että se paperitiikeri tarkoittaa niin kuin ihmistä tai asiaa tai tahoa, joka vaikuttaa uhkaavalta, mutta oikeasti onkin paperia, tiikeri, joka onkin paperia, eli niinku feikki tai niinku se on vaan täysin turha se joku niinku pelko, mikä sen suhteen on. Tässä muistaakseni kuvailtiin ehkä niinku Amerikkaa, että Amerikka on paperitiikeri tai jotain. Ja sit se oli mun mielestä tosi hauskaa, koska en mä silloin ollut tehnyt mitään räppiä edes niinku vitsillä, että oli silloin aistii ja ties tällaisia juttuja, että ottaa niinku tavallaan että sä dumaat itseäsi siinä nimessä ja sit se määrin siis se vaan paperiteeksi. Sitä ei mietitty hirveän paljon ja nyt näin niin kuin myöhemmin, etenkin kun nyt kun on tää T-buumi, niin sit se on huvittavaa jotenkin, että tosi moni ajattelee, että siinä on joku yhteys tai siinä, mutta se on vaan ollut se niin kuin tyhmä vitsi, mikä on jäänyt jotenkin niin kuin elämään. Kiitos perusteellista vastauksesta. Oli kyllä nyt vähän liian perusteellista. Tämä oli ihan hyvä, tosi mielenkiintoista. Mä toivon, että tämä oli viimeinen kerta, koska mä oon nyt tämä oli pidempi kuin normaalisti. Niin. Mä oon sillä, enää koskaan kysykö tätä kysymystä. Se on nyt ohitse. Mä en tiennyt tätä, että mistä se tulee, mutta mä ajattelin kuitenkin, että mä... Onko sulla selityksiä sille? Ei. Veikan. Mä ajattelin, että täytyy liittyä paperiin, niin siksi mä toin sulle paperia. Ei se liity mitenkään paperiin, mutta siis mä oon joskus sanonut jollekin, että se liittyy siitä, että mun isä olisi ollut paperitehtaalla duunissa ja sit olisi halunnut, että sen poika jatkaa sitä samaa perinnettä, että se olisi silleen, että paperitee. Mut ei, mun faija ei kyllä ollut paperitehtaalla, mut nyt on paperia. Joo. Hei, mitä sun kesään kuuluu muuta kuin ota, sä oot kohta piirtämään, on sulle kohta tehtävän. Niin sä oot tulossa Ouluun keikalle ja kierrättäessä festareita ennen sitäkin varmaan vielä lisää, niin millä tuntuu olla? Tosi kiireesti, niin kun, tuntuu tyhmältä sanoa, mutta on minun normaaliin päivärytmiin tämä kaikki on nyt on tosi paljon kaikkea. Ja itse asiassa se niin Q-stop-viikonloppu tulee ihan vitun, se on niin mulla sellaisen niin kun kesän niin isoin sellainen, silloin tapahtuu paljon siinä viikonloppuna ja se, paljon nyt on tällaista. Mulla on tämmöinen olo, että niin kun, Suomi on jossain tässä ja sitten vaan seilaat sen. Niin. Mut tosi kivaa. No mut hei, mukava kun oot tulossa, mä veikkaan. Sä ootko käynyt Q-stockissa? Me ollaan Ruukerin kanssa oltu Q-stockissa 2000... Mitäköhän mä nyt veikkaisin? 2013-2012. Me ollaan oltu siellä... siinä on niinku rannalla. Joo. Sillä ei ollut keikalla. Ja se oli silloin tosi... Mä oon itse asiassa hyvin monta kertaa sanonut, että Q-stockissa on yksi, ellei paras, mutta yksi parhaimmista niin kuin cateringeista ainakin siinä vuonna oli. Siellä oli omat kokit, niin kuin grillasi kalaa ja sai lihaa jotain. Joten mä oon hyvin mä oon niin varautunut siihen, että mä tuun pettymään tähän, jos tänä vuonna ei ole hyvä. Joten... ottaa tuolla asian korviin. Onko hyvät ruuat? Mulla on nyt sulle tämmönen pieni tehtävä. Tehdään näin. Onko tää semmonen, että sun pitää viedä joku kitu kana ja kettu ja joku ei. Yli tien? Okay. Ei oo, ei oo. Tiedätkö sä meillä on, joo, tiedät. Meillä on QTV:ssä ollut kaikenlaisia tällaisia tehtäviä, niin tää on nyt sulle tehtävä. Tohon viivalle mä haluut, sä kirjoitat jotain, jonkun semmosen kesäisen jutun. What? Joku semmonen, mikä... Siis sä meinaat, että sen pitää mahtua tähän viivaan. Joo, ei se yksi sana, joku kesäinen sana. Tuossa on sulle kynä. Ja sitten sä oot kirjoittanut, niin taivuta se lappu takas näin, että se jää sinne. Ja mä näytän sitä. Älä näytä kameraa. En mä myöskään kameraa. Mä menen tänne
No joo, sä voit varauhassa kirjoittaa siellä. Niin tota, taas on vähän samanlainen tilanne, että tässä niinku odotellaan ja... Sä oot valmis jo? Joo. Onks sä taitellut sen lapun? Okei, okay, pidä sitä itellä, mä en halua. Pidä sen, joo. Okei. Okay. Onks tää taikatemppu? Ei, tää ei oo sinällään taikatemppu. Tää on vaan semmo, että mä haluun, että sä valitset yhden sanan tästä kesästä. Onks tää tästä kesästä vai tulevasta? Mun mielestä tää on niinku kesään liittyvää asia. Okei. Okay. Kaikista kesistä. Ja myös tästä kesästä. Myös tästä kesästä. Ja se on jossain täällä paperinsella, mä taikutan näin. Ei vittu, tää on niin taikatemppu, tää on niin taikatemppu. Okei, sulla on täällä se. Joo. Okei. Okay. Ojennaksä sun, hetkinen, vasemman käden. Mä vähän tuhoan tätä sun paperia, se haittaa. Paperiahan ei saa tuhota, koska sä olet nimeltään paperi, mutta kuitenkin revitään hieman. Tota, ihan tällainen pieneksi silpuksi. Mä haluan, että sä puristat nää kaikki palaset sun käteen. Pidä siellä. Ja otan tänne pienen tämmönen ennustuspaperi. Tää on vähän erilaista paperia. Tuossa noin. Eli palanen paperia. Mä yritän kirjoittaa tänne sen saman asian, mitä mä tosiaan ihan tuolla. Se on Anna Sytkär. Mua hävettää, jos sä oot oikeesti. En mä tiedä, mutta on aika kesäinen juttu. Mä en tiedä, minkä takia mulla tuli... Tää liittyy vähän aurinkoon. Aurinkohan kellertää taivaalla aika kivasti. Ja tota, tää on jotenkin sellainen... Sä ajattelit tätä hetken aikaa, mutta tää tuli sulle tosi nopeasti mieleen. Mä en tiedä, missä se tuli. Mä en tiedä, puhutaan samasta asiasta, mutta jotenkin mä liitän lämpöön ja joo, sellaiseen niin kuin puistoon. Ja kyllä. Että siinä on jotain sellaista... Älä, niin kuin... älä kerro enempää. Okay. Eli tää liittyy hyvin paljon kesään festareihin eritoteen. Ja kyllä. Niin kuin just sanot, niin tämmöisen puistomaisemaan, pusikkoihin ynnä muuta. Oi vittu, mä en nyt, ja tota, vittu, mä en nyt tiedä, mä haen hallaa tätä. Mä sain tällaisen sanan mun mieleen. Se on ihan oikein. Eli kusi. Jos sä katot ihan tarkasti, niin joskus hän käy niin, että se kusi katoaa. Mut se myös... Ja sä tiedät, että kusi katoaa. Mut hei, kiitos sulle oikein paljon. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Mä oon vähän huonona tästä. Kiitos. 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 Kiitos.